Von 2015 auf 2016 hat sich die Zahl der Menschen mit Migrationshintergrund auf 18,6 Millionen gesteigert, ein Anstieg um 8,5%. Damit haben aktuell etwa 23% der deutschen Bevölkerung ausländische Wurzeln. Die größte Migrantengruppe stellen noch immer die Türken, inzwischen leben aber auch 2,3 Millionen Zuwanderer aus Nahost in Deutschland, ein Zuwachs um 51%. 740.000 Migranten und damit 46% mehr als noch 2011 stammen vom afrikanischen Kontinent, Folge der Flüchtlingskrise. Kun Saksa pari vuotta sitten avasi rajansa miljoonille pakolaisille Afrikasta, Lähi-idästä, Aasiasta, varoitti Unkarin Viktor Orbán heti tuoreeltaan, että pakolaiskriisi tulee horjuttamaan eurooppalaisia yhteiskuntia. Mutta EU-johtajat leimasivat hänet silloin kansankiihottajaksi ja muukalaisvihamieliseksi. Mutta ei mennyt kuin pari vuotta, kun paljastui, että hän oli täysin oikeassa. Kann man eigentlich nicht davon ausgehen, dass das uns helfen wird. Ganz im Gegenteil. Es wird wahrscheinlich, was in den letzten 2 Jahren gekommen ist, eher belasten. Ganz und gar das Gegenteil, die Migrationswelle, die wir hatten aus Osteuropa und Ex-Jugoslawien, die hat uns nicht belastet, die hat uns sogar Vorteile verschafft. Nyt täällä verrataankin vuoden 2015 pakolaisvyöryä Manhattanin World Trade Centerin terrori-iskuun 11. syyskuuta 2001. Sanotaan, että se päivä muutti Amerikan, sillä silloin jenkit huomasivat parissa minuutissa haavoittuvuutensa. Ja pakolaiskriisi on tehnyt saman tälle kaikkivoivalle Euroopalle, sillä se, mitä pakolaiset ovat aiheuttaneet maiden kantaväestölle, on saanut nämä pelkästään halveksimaan Euroopan unionia. Pakolaistulvalla on nimittäin järkyttävä vaikutus kaikkien vastaanottajamaiden talouteen. Saksalaiset kaatoivat vuonna 2016 tähän Kankkulan kaivoon noin 22 miljardia ja vuonna 2017 Saksan sisäinen turvallisuusbudjetti on kasvanut vähintään 1/3, 6 miljardista 8 miljardia. Ja Italia ilmoitti äskettäin, että siltä uppoaa pakolaisiin tänä vuonna yli 4 miljardia. Huomattakoon nyt tässä kohtaa, että jos valtioilla on varaa upottaa vierasmaalaisiin maahantunkeutujiin 1-2 tuollaisia summia, se tarkoittaa sitä, että näillä samoilla valtioilla olisi ollut yhtä lailla varaa upottaa nämä samat miljardit omiin kansalaisiinsa. Eivätkä mitkään kansat tällaista purematta niele. Ja Espanja ilmoitti vastikään, että se on joutunut upottamaan 12 miljoonaa euroa Pohjois-Afrikassa sijaitsevien Ceutan ja Melillan turva-aitoihin, joilla se pyrkii estämään miljoonien afrikkalaisten vyöryn EUn alueelle. Eli valtiot upottavat ympäri Eurooppaa mittavia summia pakolaisvyöryyn, jotka kaikki rahat olisi voitu sijoittaa omien kansalaisten elintason kohottamiseen. Tällainen tietenkin katkeroittaa maiden kantaväestöä, eikä siksi olekaan mikään ihme, että aivan vastikään Itävallassa sekä Tšekeissä järjestetyissä vaaleissa kansallismieliset ehdokkaat Sebastian Kurz sekä Andrej Babis saivatkin maanvyöryä muistuttavat vaalivoitot. Tätä taustaa vasten luulisi, että niin kävisi täällä Suomessakin piakkoin pidettävissä presidentinvaaleissa. Eli että Suomen kansa olisi niin järjissään, jotta äänestäisi itselleen maan johtoon presidentin, joka pitäisi ensimmäisenä tehtävänään meidän kantasuomalaisten hyvinvoinnin ja etujen ajamisen. Mutta kuuma kyllä, siten ajattelevia presidenttiehdokkaita ei toistaiseksi ole ilmeisesti kuin yksi, eli Laura Huhtasaari. Koska nämä ajat vaatii nykyajan presidenttiä ja ne vaatii sellaisen presidentin, joka haluaa ehdottomasti ajaa oman kansan etua eikä pelkää tuoda sitä esille. Ja siinä mielessä, että nyt kun näitä ikäviä tapahtumia on ollut, niin kyllä minä toivoisin, niin kuin Kekkonen sanoi aikoinaan, että suomalaisten hyvinvointi ja turvallisuus menee kaiken muun edelle. Kaiken muun edelle. Pakolaiskriisi on myös vahvistanut Turkin presidentin Recep Erdoganin asemia.
Hän nimittäin kiristää aivan suoraan Euroopan johtajia, että mikäli lisämiljardeja ei tipu, hän avaa Turkin rajat miljoonille Eurooppaan pyrkiville lähi-itäläisille. Eli jos EUn avointen sisärajojen politiikka jatkuu, saamme tänne Suomeen vielä aika pikaisesti kaikki ne 60 miljoonaa asukasta, jotka EU on laskenut maamme tulevaksi väkiluvuksi. Sillä käynnissä oleva pakolaisvyöry vaikuttaa aika nopeasti Euroopan väestökasvuun. Esimerkiksi Ruotsin väkiluku kasvoi pelkästään vuonna 2016 yli 1%. No elon laskuopin mukaan se tarkoittaisi 10 vuodessa yli 10%. Samaan aikaan, eli 2016, Ruotsin väestöstä oli jo yli 18% pakolaistaustaisia, kun heitä vielä vuotta aikaisemmin, eli 2015, oli vajaat 17%. Ja kun Ruotsissa nyt on noin 10 miljoonaa asukasta, tarkoittaa tämä väestöräjähdys sitä, että 10 vuoden kuluttua Ruotsissa on 15 miljoonaa ihmistä, joista yli puolet on ulkomaalaistaustaisia. Eli tätä menoa parissa 10 vuodessa naapurimaassamme ei ole enää kantaruotsalaisia juuri lainkaan. Ja mikäli länsiräämme pysyy auki, tarkoittaa tämä sitä, ettei meitä suomalaisiakaan ole täällä Suomessa 20 vuoden kuluttua kuin kourallinen. Eli Euroopassa ja Ruotsissa on jo avattu väestövaihdoksen Pandoran lipas, mikä tarkoittaa sitä, että tuosta samasta lippaasta hyökkää kohta meidän kantasuomalaistenkin kimppuun enemmän herhiläisiä kuin ikinä pystymme edes kuvittelemaan. Ja Suomikin tulee kansallisvaltiona katoamaan maailman kartalta.